Joo, hyvää yötä vaan muruusi niin. Ja anteeksi se äskeinen video. Mulla meni hermot, vitutta kun on paska päivä. Koska? Koska. Dadadada. Mulle tuli sellainen kirje sovittelutoimistosta. Minä olisin ollut valmis sovittelemaan. Minä olen se syypää. Mutta se, kuka on uhrina ollut, niin sekin oli. Mutta kiitos edunvalvojan. Se ei ole valmis sovittelemaan. Elikkä takais menneen tutkintaa. No menkkösä. Minä sovin sen poliisten kanssa sitten aikana ja mennään näin ikkä. Mutta mitä mä oon tänään tehnyt? Sossu kävi sosiaaliaikuistyöntekijää. Sanoin vaan, että hän voisi auttaa minua etsimään terapeuttista työtoimintaa. Ja minä vaan ajattelin, että mä voisin alkaa siihen. Olisi vaikka oma alan töitä löytyisi täältä Tupuvuoresta, terapeutista työtoimintaa ajatellen. Mutta minäpä toivotan kaikille hyvää yötä. Palataan huomenna videoiden jälkeen. Moikka!